Tämä on sitä taidetta ja taide on kulttuuria. Silmä suorastaan lepää täällä. Kyllä. Katsopas vaikka tätäkin teosta. Kuinka se on niin taitavasti muotoiltu ja niin eläväisen näköinen. Hei, joka pojalta tuollainen onnistuisikaan. Eikä tontulta. Niin no, kyllä minäkin osaisin taidetta tehdä, mutta kun minä en jouda, kun pitää aina niitä lavasteita tehdä ja korjata, kun on niin kiire. Eihän siitä muuten mitään tulisi. Mutta siitäpä tulikin mieleeni. Oli muuten mukava tutustua Mikkelään. Mutta nyt minun on mentävä, kun näytös alkaa kohta. Mutta minulla on kyllä hiukan nälkä, niin voisi käydä ennen sitä syömässä. Lähdetään.